Kauan se kuva. Moi. Oottakaa se hetki. Niin, enää tää kuva jo. Mä en oo tyhmä. Moi, menu. Otan äänet pois. Play now. Join server. Mä just aloin koklaa tämmöstä peliä. Tän nimi on Varmerise. Löytyy tuolta A10 sivulta. Ole sinä mun veli. Tässä on mun kaveri vierellä, niin... Luultiin, mä oon paras. Spawn-menu. Mikäs tämä on? Kokeillaan, mutta ihan huivin vuoksi. Select any weapon. STG, save. Mä en osaa sit pelaa tätä. Mitä tää headshot? Mä en tiedä, että on headshotista vaikuttaa se mitään. Mä menen tänne kämppikafaniin myös. Kyllä. Mä tiedän, mä oon tän tekijältä yhden toisen pelin, mutta se on ihan easy, ettei mitään railla. Kuole. Pam, headshot taas. Eiks otti koko tyypin mitä? Shit. Ai. Ahaa, mä oon... Mitä mulla haulukko? Pertsi leija. En osaa pelata. Mä varmaan vaan hyppään täältä alas jonkun itsarin. Jossain vaiheessa. Mulla on yksi kolikko. Mitä? Onko se nää? Poista sen verran. Pam! Onko sulla vettä käy? Ei. Kaverit on... Alfa iskami käydäs, voi jumakauta. Auttakaa! Et oo tosissas. Ai joo, kyllä sä oot tosissas. Ei, anteeksi, kuinka tää on ihan surkeama. Mitä? Taaskin. Auttakaa! Mistä mä sain haulukan tähän? Lakkaa ihan sairaasti. Nyt muutellaankaan sitä tahtia, ettei mitään rajaa. Mitä siellä? Mitä siellä nyt ei tapahtunut? Mitä siellä on? Mä olin vasta. Chris. Hei! Kuka tää? Onko se mä haluan vaihtaa mun aseen. Mistä se voi vaihtaa? Arvosle. No joo, tässä on dupletki jumpi. On paras. Jos mä hyppään niinku nää niin loppuun, niin tuleekin hauska. Se on urkea. No kautta. Siis sulla. Oi. En mä jaksa tehdä sulla. Joo, tässä oli yksi toinen peli ollut käynnissä.
tää varmaan kohta ylittyy, mutta on myös ei siinä mitään. Ei siinä mitään. Play now. Toi voi oikeastaan niinku eri mappeja, eikä vaan yksi sama mappi. Niin kun pelissä, mitä näyttää vähän Armista Strike, jos oli. Se oli siihen tahtoon mitään. No niin. Sky Gattes. Mustamat ei. No ei todellakaan. Ai luulen. Tee sille voi. Laimode, no Liisa mun. Mitä? Kori pääs tieto. Tommosen sieltä. Ai jumala. Ja on minne kaksi tyttöjä. Pam pam pam. Pam pam pam. Nyt älä please on. No joo, sit tuolla joku hetki tommonen sattikone. Tuolla kirjaamassa meidän. Hirveen sattikone tossa. Jumala, mikä? Tuu tolle vammainen. Mitäs jos vaan... Nyt täällä ei saa olla ketään. Täällä ei saa olla yhtään. Onks me niinku tuli? Niin. Moi. Anteeksi tämä äsken pieni keskeytys. Eräs henkilö soitti minulle nimeltä mainitsematon. Veetiinkö jos te ihmettelet nyt näitä laukauksia, mä pistän äänet pois. Veeti, kuuluuks mä ääni, jos olisi äänet pois? Tottako? Niin. Ei. En mä tiedä. No ok, pidetään nää tässä. Mitä? Eikö sinne olisi paljon joku Dominic? Mitä toi? Mutta älkää ihmetellä, mutta tää peli on vähän niinku täynnä glitchejä. Et ei siinä mitään. Tässä vaan semmosia superhyppyjä tehdään välillä. Ajaa, tässä on tällä. Okei, nyt. Ei juma. Nyt. Mitä? What the hell? Tap. No minnekä? Moi. Veli eeppinen. Oi. Mitä? Missä on tab hei?